kuvauta itten tässä. Tässä kauni puska vieressä. Seuraavassa vaiheessa ruveta tutkimaan tätä Helen Galbraith-materiaalia. Mulla on ollut vaikeuksia sen kielen kanssa, mutta nyt mä olen sitten vihdoin ja viimein saanut systeemi, että miltä vaan mä pääsen siitäkin saamaan suomalaista kunnollista tekstiä. Tasokkaita käännöksiä. Että mennään sinne katsomaan ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. First, I want to present this. It's produced by the New York Academy of Sciences, and it's a report on Chernobyl. Can be downloaded. Yeah. They translated 5,000 articles from Russian the first time into English. It seems that nearly a million people have already died as a result of Chernobyl, despite what WHO says and the IAEA. This is one of the most monstrous cover-ups in the history of medicine, because everybody should know about this. Then we extrapolate through to Japan. Tähän väliin. Siis mulla on ollut, voi sanoa luvattomankin vähän näissä kommenteissa näitä Moret ja Galbraithin kaltaisia tämmöisiä naiskommentteja. Ja se on yksinkertaisesti johtu siitä, että ne lähestyvät näitä asioita sieltä niin kuin lääketieteelliseltä ja tämmöiseltä kannalta. Ja mulla on ollut kovia vaikeuksia sen kielien kanssa, sanaston selvittäminen. Kyllä mä ymmärrän tätä teknisempää puolta, mutta lääketieteellisyyden lääkepuoleen ja tämmöisiin terveysjutuihin, niin näissä on ollut paljon enemmän ongelmia. Mä yritin nyt sitten tätä Morettia ottaa siihen konekielikääntäjä ja konekielikääntäjä ei päässyt perässä. Sitten mä löysin tämmöiden Pakkaspyry-nimisen kaverin nettijuttuja, ja hän on kääntänyt tasokkaasti suomen kielelle näitä, niin mä pääsin jyvälle näistä, ja nämä oli sitten Galbraithin tuolta Kanarasta tehtyjä haastattelupätkiä, ja mä sitten heitän tähän kommenttia väliin. Tämä on esimerkiksi aivan loistava materiaali. Tämä on ihan ensimmäinen materiaali, missä mä kuulin esimerkiksi tästä, että Japanissa on tuhoutunut yli 20 reaktoria jäänyt sinne tsunamin alle. Mä kyllä yhdessä videossa jo keskustelin tästä aiheesta, että mä tiesin kyllä, että Japanissa on ilmoitettu, että 30 reaktoria on tuhoutunut, mutta siinä ei sanottu lainkaan sitä syytä, että minkä takia. Tämä pakkaspyrymateriaali on ensimmäinen kerta, missä sitten tätä sanot, että se johtuu nimenomaan tämä vesi-invaasion aiheuttamista myöskin tuhoista. Ja se on oleellista, että se niin kuin virallisesti on kerrottu tässä jutussa, että niitä on tuhoutunut 30. Nämä on hyvin sensaatiomaisesti materiaalia. Nostan kyllä vahvasti hattua pakkaspyrylle ja mä yllättäen niin kuin löysin hänen materiaaliin, mutta ennen katsomaan eteenpäin, ne on hyvin mielenkiintoisia tutkittavia. Japan is by orders of magnitude many times worse than Chernobyl. Never in my life did I think that 6 nuclear reactors would be at risk. I knew the 3 GE engineers who helped design these Mark 1 GE reactors. They resigned because they knew they were dangerous. So Japan built them on an earthquake fault. The reactors partially withstood the earthquake, but the tsunami, but the external electricity supply was cut off, and the external electricity supply supplies the cooling water 1 million gallons a minute to each of those 6 reactors. Without the cooling water, the water falls and the rods are so hot they melt, like at Three Mile Island and at Chernobyl. So the emergency diesel generators, which are as large as a house, got destroyed by the tsunami. So there is no way to keep the water circulating in the reactors. Also, on the roofs of the reactors, not within the containment vessel, are cooling pools,
Every year they remove about 30 tons of the most radioactive rods that you could possibly imagine. Each one is 12 feet long and half an inch thick. Gives out so much radiation, like X-rays, that if you stand next to it for a couple of minutes, you'll die. Ne on orjantappurapensaiksi sanota. Nämä on ehkä kauneimpia kasveja, mitä niin kuin Suomen luonnosta löytyy. Ja mä ajattelin nyt totta vähän, että otetaan tehdä semmoista naisellisempakin näkökohtaa tähän juttuun. Ja sen takia mä nyt sitten haluan kommentoida teille tätä Helen Cartwright ja materiaalia. Ja katsotaan, mitä sitten tulee. Mulla on ollut tosiaan kielivaikutuksessa jonkin verran, mutta nyt mä pääsen jyvälle sitä hommasta. Ja sit voi olla tekijäoikeusongelmia vielä, mutta katsotaan, kun se onnistuu. Tää on tämmöistä kokeilu nyt vähän, mutta noin. Yritetään päästä eteenpäin. Mä sit kommentoin jonkin verran hänen. Hänellä hän on tämmöinen niin kuin naiselle näkökohta vähemmän tekninen. Eli tavallaan se kontrasti minun tekniseen systeemiin tulee paremmin. Mä huomasin tuolta YouTubessa, että ne naiset kattajamäärät on laskenut, ja mä ajattelin, että mun täytyy hiukan pistää sitten tämmöistä feminisempääkin otetta tähän mun materiaaliin. Toivottavasti se ainakin huomata. Mut sinne vaan katsomaan taas materiaalia, videota. Not drop dead, but with, remember Litvinenko, the Russian who got poisoned by polonium? You'll die like that, with your hair falling out, bleeding to death and dying of massive infection, like AIDS patients die. So these are, and they're thermally hot, so they have to be put in a big pool and continually cooled too. The pool has really no roof. There have been 3 hydrogen explosions blowing off the roof of the building, not the containment vessel of the core, but the roof, and exposing the cooling pool. 2 of the cooling pools are dry. They have no water in them, meaning that the nuclear fuel rods are covered with a material called zirconium. When zirconium is exposed to air, it burns, it ignites. And there've been 2 of the fueling pools at this moment are burning. In the fueling, the cooling pools are many times, you know, like 10 to 20 times more radiation than in each reactor core. In each reactor core is as much long-lived radiation as that produced by 1,000 Hiroshima-sized bombs. Tämä on mun lenkkipolulta otettu kuva. Ja tämä on hyvä tämä takana oleva maisema. Semmoinen. Kuvastaa hyvin tätä pohjoista suomalaista monokulttuuria. Yhtä kasvia periaatteessa voi olla valtavat alueet täynnä, eikä mitään muuta. Ja jotenkin mun mielestä niin hieno. Sopii hyvin kuvioon. Monokulttuurihan on ydinvoimateollisuudessa yksi iso tekijä. Ja mä halusin ottaa tämän Cartwrightin tähän sen takia, että hänellä on tämmöistä terveysnäkökanta, tämmöistä humanistisempaa otetta tähän systeemiin. Että se ei olisi niin kauhean teknistä, kun mulla on aina ollut vähän nämä tekniset puolet, kun terveydenhoitoalaa tänne mä, niin nämä ei ole mun juttuja ollut. Ja mä halusin pistää siihen mukaan tosiaan tämmöistä vähän vaihtelevuutta. Tästä tulee hienosta. Näette tämä horisonttikuva. Aika nättiä kasvia tämä sinänsä on. Että tämä on tosiaan ihan luonnonvarasta kasvia. Ja tätä on paljon tässä. Tämä on juuri se tie, mitä mä näytin, että oli niin kuin TV-olta ja kaikki keskät. Nyt tässä kasvaa tämmöinen. Pitkä ruoho vaan ja ei ole TV-ota näkynyt sen jälkeen.
Mutta mennään tosiaan eteenpäin ja kuunnella hetki tätä suhina tässä. We are dealing with diabolical energy. E equals mc squared. It's the energy that blows up nuclear bombs. Einstein said, nuclear power is a hell of a way to boil water, because that is all nuclear power is used for, to boil water through the massive heat, turn it into steam, turn a turbine which generates electricity. Now, when you fission uranium, 200 new elements are formed, all of which are much more poisonous to the body than the original uranium. Although uranium's pretty poisonous, America used it in Fallujah and Baghdad, and in Fallujah, 80% of the babies being born are grossly deformed. They're being born without brains, single eyes, no arms. The doctors have told the women to stop having babies. The incidence of childhood cancer has gone up about 12 times. This is genocide. It's a nuclear war being conducted in Iraq. But uranium that they're using lasts for more than 4.5 billion years. So we're contaminating the cradle of civilization, the coalition of the willing. In the nuclear power plants, however, is a huge amount of radiation, 200 elements. Some last seconds, some last millions of years. Radioactive iodine lasts 6 weeks. It causes thyroid cancer. That's why people are saying, better take potassium iodide, because that blocks the thyroid uptake of radioactive iodine, which later can cause thyroid cancer. In Chernobyl, over 20,000 people have developed thyroid cancer. Have their thyroids out, and they will die unless they take thyroid replacement every day, like a diabetic has to take insulin. Upea otus tämä suurenkuoran, tuosta pääsi harvoin näkemään. Se on hyvin tuommoinen arka. Hyvä. Hyvä. Todella näyttävä näköinen. Strontium 90 will get out. It lasts for 600 years. It goes to the bone where it causes bone cancer or leukemia. Cesium lasts for 600 years. It's all over Europe. 40% of Europe is still radioactive. Turkish food is extremely radioactive. Do not buy Turkish dried apricots. Do not buy Turkish hazelnuts or dried. The Turks were so cross with the Russians. They sent all their radioactive tea over to Russia after Chernobyl. But 40% of Europe is still radioactive. Farms in Britain, their lambs are so full of cesium they can't sell them. Don't eat European food. But that's nothing compared to what's happening now. One of the most deadly is plutonium, named after Pluto, god of the underworld. 1/1,000,000th of a gram, if you inhale it, will give you cancer. Hypothetically, 1 pound, if evenly distributed, could give everyone on Earth cancer. Each reactor has 250 kilos of plutonium in it, kilograms. You only need 2.5 kilograms to make a bomb, because plutonium is what they make bombs with. It's the only country that has a reactor. From your uranium, you are the biggest exporters of uranium in the world, Cameco. Canada sells two things. It sells wheat for life and uranium for death. Ehkä häkellyttävin tieto on se tässä Galbraith-jutussa, että hänkin puheli tämmöistä ajoista kuin 800 vuotta ja
tämmöistä vuosimiljoonia kestävistä säteilyn kertymistä ja vaikutusajoista. Yleensä aina sitä annetaan ymmärtää, että juu, että kun se ydinvoimateollisuus nyt räjähti ja sitten tuli ongelmia, niin teit menee muutama vuosi, eikä menee nyt sitten 2 vuotta tai 5 vuotta tai tämmöisiä, että ennen kuin se puhdistetaan se alue ja sitten on taas kaikki jees ihan kunnossa. Todellisuudessa tosiaankin niin lähtökohta on tämä, että urani 238 säteilypuolittumisaika on sama luokka kuin koko maapallon elinikä. Elikkä tämä on hyvin tärkeä huomata tässä asiassa se, että kun puhutaan radioaktiivisesta päästöstä, niin se on käytännössä ikuisesti menetetty ne alueet ja tuhoutunut. Ei ole mitään tekniikkaa, ei keinoa eikä mystistä parannuskeinoa, millä niistä niin kuin pääsee eroon. Ja tätä ei voi niin kuin liikaa korostaa. Ja hän juuri tuossa kuvasti sitä, toi esille, että ne aikamäärät eivät ole tosiaan mitään muutamia kuukausia tai niin kuin radonistakin jäin puheen, että juus on kuukaudessa, kun se lähtee pois, kun se on kaasuntunut siitä ja niin edelleen. Mutta säteilyn ajat on tosiaan tämmöiset. Puhutaan aina niin kuin varovaisestikin arvoin, niin kuin plutonimin kohdallakin 24 000 vuodesta tämmöistä. Ja se on puolintumisaika, ja se täytyy sitten kertoa 10 vielä, jotta sitten tulisi aika, että kun se niin kuin nollaantuu. Ja eteenpäin. Right. Plutonium is going to get out and spread all over the northern hemisphere, and it's already heading towards North America now. Plus radioactive iodine-129, its half-life is 17 million years, plus strontium, plus cesium, plus tritium, and I could go on and on and on. When it rains, down comes fallout, and it concentrates in food. If it gets into the sea, the algae concentrated hundreds of times, then the crustaceans concentrated hundreds of times, then the little fish, then the big fish, then us. Because we stand on the apex of the food chain. You can't taste these radioactive elements, you can't see them, and you can't smell them. They're silent. When you get them inside your body, you don't suddenly drop dead of cancer. It takes 5 to 60 years to get your cancer. And when the cancer, if you feel a lump in your breast, doesn't say, I was made by some strontium 90 you ate in a piece of fish 20 years ago. All radiation is damaging. It's cumulative. Each dose you get adds to your risk of getting. It's going to leak, last for millions of years. It's going to get into the water, into the food chains. Radioactive waste will induce epidemics of cancer, leukemia, and genetic disease for the rest of time. This is the greatest public health hazard the world has ever witnessed, apart from the threat every day of nuclear war. Einstein said the splitting of the atom changed everything save man's mode of thinking. Very profound. Thus, we drift towards unparalleled catastrophe. We are arrogant, we have a lot of hubris. And I think the reptilian midbrain of some men's brains is pathological. We are now in a situation where we have harnessed the energy of the sun. It is totally out of control, and there's simply nothing we can do about it. Tässä on nimimerkki Pakkaspyry videopätkä siitä. Aito sanoi, että vaan Arto Lauri saa näitä beta-suihtukuvia, mutta kyllä näitä saa näkyä smukki jo. Kattokas, tää on Fukushima ykkösestä realisoitu kuva. Kaunis kasvi on tämäkin kääpä. Näitä on kanssa, että säkin on lahopuus, että se on monta kappaletta näitä. Vähän puumaina. Piti, että tulee täältä alakautta. Aha, siellä mustikkaa alkaa tekemään jo marjoja. Puola se vasta niin kuin kukkivat heinäkuun alkuaikoina.
kukat kesken vielä.